No niin, ensimmäistä provinssipäivitystä pukkaa. Kello on 1, piti aloittaa 12 tää päivittäminen. Ei keritty, oltiin uimassa ja saunomassa. Hyvä humala rupee tulemaan päälle. Tässä nytten jo. Täältä vähän tehtiin kaverimme sangriaa kun pina coladaa ja se ehkä vähän reetai ruikki seinälle, mutta ei se mitään haittaa. Petekin täällä on ruvennut nousemaan, siis kuulit oikein noussut. Huomaa tämän asian, että Kainomaksi on kannattanut ottaa aamulla, koska ensinnäkin katsotaanpa esimerkiksi tätä kaveria vittu. Siis sanoitko sä, että tää siis anteeksi mitä? Nyt niin katsotaan tätä kaveria täällä, missä se on? Meni piiloon. Näinkin kamera yksi karkuun. Joo, no kuitenkin nousi just äsken. Siis nousi äsken. Siis mut mites sun? Mites tää niinku päivittäminen? Tunti sitten piti päivitellä, nyt päiviteltiin jo pientä. Mutta siis kato ne vittu nöyrät mustashit. Joo ja katsotaan vaikkapa kuinka vittu zoomaan. Nöyrät mustashit. Vähän näkyy. Vähän näkyy. Oh joo. Siis sä olisit... Tuossa mun napaa. Siis tossa... Tuosiko mun napaa? Ja sitten lähdemme siirtymään kaupungille ja häiritsemään ihmisiä. Älä mammalla väijyllä. Siis ei tiedä mitään. Voi se puku päälle juuri. Puku päällä! Siis anteeksi, mutta tuliko tänne Super Mario äsken? Kuvaa. Joo, ja nyt action! Ei. Mutta vittu mä rupean olemaan pöhönässä. Ei kai pidä paikkaansa. Nyt jo kello on, mitä se on? No miteiskään nyt on lailla. Kello on 3:20 yli. Kello on 20:03. Wilsonin terassilla ollaan, raporttia pukkaa 2 tyttöä. Toinen on Keminmaalta, toinen Ähtäristä. Se onko Ahtarista? Hannu tilaa tuolta. Mä oon itse asiassa kuvannut tosi paljon itteeni. Silloin kun Tanssi Hugo! Tanssi! Että kädenvääntökilpailu. Siis ei kai nyt herran jumalaa. Tuplana. Tai muuten mä näytän Juuso pääsi pois töistä. Kate Mossin kanssa sulle keskisormi. Siis anteeksi, että en ymmärtänyt kysyä. Tiedätkö miksi Juuso ei ole nähnyt mitään kuin ilmaiseksi? Hei, mene nyt pukkee oikeesti se Super Mario vaate. Sä et herää sieltä. Papa Lübeck. Haluaiks mä nukkuu? Eikö niinku kulje? Anna kyllä levätä voi kulkea. No vittu, me lähdetään nyt. Mä tuun kanssa. Tuudon päälle. Sulla kuuluu köyhä. Siis tuuksä perässä? Tuun. Lupaaks sä Luikille? Mario, lupaaks sä Luikille, että tuu perästä? Lupaa. Ja perjantai-päivänä ei lupaa tulla perästä. Tuun. Onko noin? Ja käsipäivää. Ootko lopetan täällä rupeaa? Ja kun mä oon vähän harmittaa, kun mä näytän tyttön kanssa nostaa. Ja vittu tää nousata on ollut soppari ollut. Mutta älä pistä vessaa oveen lukkoon ja... Sanoitko sä äsken Juuso, että nosto? Siis sanoitko sä? Että nosto. Ai niinku, hei. Nosto. No täällä me tehdään raporttia ja... Halataanko? En mä oikein. Mä halaan sua. Se ei huolaan tuossa, niin mä halaan sua. Siis onko täällä ollut Luigi viime vuonna? Siis Ihmiset puhuu. halusko ne Luigia vai mua? Vai siis halusko ne halata mua vai oliko kuinka teidän provinssi on mennyt? Meidän provississa on aivan mahtavasti. Kaikki on ollut kivaa ja esitöt on ollut huippuja. Ilman muuta. Mites Luigi? Tää
Tässä taistellaan. Mario on sammunut, mutta me tehdään... Mario sammu! Ei! Mitä voi olla? Luigi. Voitsi olla paskempi. Anna avain. Ota hetki. Eikö nyt nopeasti? Ossu on siinä. Hei, nopeasti. No niin, tulin katsomaan Englanti johtaa 1-0 ja sitten takaisin katsomaan. Mikä tilanne? Englanti johtaa 1-0. Erittäin hyvä tilanne. Toivottavasti tuo Ruotsin runkkari putoo, että eihän sitä jatkoa toivo kukaan. Siis sanoitko sä, että ei kukaan toivo sitä jatkoa? Ei kukaan ei toivo Ruotsia jatkoon. Mut entä jos käy niin, että Ruotsi voittaa 2-1? No sitten menee historiakirjat uusiksi. But tänker du ofta det? Voisi tälleen niinku laulaa tämmösen kesäbiisin, mikä on soinut Yle X:llä, että flytta på dig. Flytta på det! Flytta på dig. Missä on Mario? Se sammu. Siis mun piti lähteä niinku Marion kanssa, terve vaan. Terve vaan. Anteeksi kättelevä. Anteeksi, mitä sä sanoit? Miten se oli? Ja tällä hetkellä Rovississa olemme ja juhlimme täällä. Eläkeläiset päätti juhlia oman konserttinsa ja Baltian rallaa. Hyvältä näyttää. Voitko soittaa mulle puhelimeen? Soita mulle. Oota. En momento me popularilla. No mitenkäs teillä on mennyt tämä Rovissiin? Erittäin hyvin. Erittäin hyvin, ellei täydellisesti. Kyllä. Voidaanko puhua jopa täydellisyydestä? No se hipoo sitä rajaa. Se on niinku ihan siinä ja siinä. Olkaa hiljaa. Puhelin soi. Mario! De! Mario! Mario! Ai nous. Siis sanoitko sä äsken, että no... Ainakin melkein. Minttu, nyt sano jotain. Joo, no mä soitan myöhemmin. It's me, Mario! En mä tiedä yhtään. Hei Luigi! Luigi! Joo, no niin. Ai kaikki meitä. Hei, kuka toi? Mario, kuka toi? Kuka toi on toi? Ei vittu oikein kaikki meitä. Anteeksi vittu, anteeksi. Siis kännipuhelin. Hei, Tomi. Kuka toi on toi kuski? En mä tiedä. Sanoitko sä äsken, että nosto? Onko meillä kuski? Siis Osku, mitä sanoit äsken? Sanoitko sä äsken nosto? Osku, sanoitko? Eikö sä sano? Mikä vittu mä nyt menen? Mä jaksan nostaa. Vähän liikaa. Siis en mä oo kyllä sanonut mitään. Minttu. Mitä? Ottaa joku sytkä täällä. Sanoitko sä äsken, että nosto? Siis hei! Mä katso pullaa. Ja perjantai-ilta. Latu perässä. Tuulon päällä. Oikein ollaan vaatimaton, kun on vitu hyvä. Vittu oli esiintyjä ja noston lakana lepo tosta noin, jes hei ja vittu mitä sä täällä Se on teet? ihan rehellisesti Long-Island tappoi mut. Mitä? Kyllä Long-Island laittoi mun sään poikki. Tää on vittu. Siis mitä sun perjantai? Ei mitään vähän oksennusta ja... Minkä nukkumista puklasit? ja oksennusta ja... Muakin vähän pukluttaa. Heräsin tosta vessan maton päältä ja... Joo niin mä ajattelin, siis siihen sut jätettiin. No tällaista tää. Ai se on huipulla tuulee vittu. Niin kato. Ei tää mitään haittaa. Pian tästä saa lähteä uuteen nousuun. Laittaa huomenna, että saatte liikenteeseen. Niin. Ei ne se kun huomenna lähtee johonkin. Ei vittu, siis se vittu Long Islandin saatana, se on vittu. Mitäs teidän? No, taashan mä. Ne nosta. Mitä? Sanoitko sä nosta? Siis kyllä. Sorta hetki, mitä otamme julppet voi nostaa. Mut tiedätkö mitä?
Juuso haki sun puvun täältä ja Juuso oli nöyrä kingi vittu Mario päällä vittu. Oh my god! Juuso! Vittu sille. Kyllä vittu. Se on Siis kyllä, nyt on aika aamun ensimmäisen provinssi. Mikä tää nyt on? Onko tää nyt päivitys? Miten kuinkas täällä jaksellaan? Häh? Kuinkas Juuso jakselee? Täällä on vielä Ja aamuherätys on 2. Good morning, sunshines! Wakey, wakey! Kello on jo 10:30, annoin puoli tuntia ylimääräistä kuttuus. Ruuan valmistuksessa meni hetki, siellä olisi aamupala pöydässä. Haistelin sitten grilli taitaa olla päällä. Pieni rasvapala meinas syttyä, mutta hoidin tilanteen hyvin. Ja maitoa pöydällä. Se on vittu APC:llä vittu, ostaa sitä. Juuso tinkimassa. Missä nostellaan? Tuo huono olo. Hanno! Sanoitko sä äsken, että nostaa? Hei, sun raportin aika. Siis minkä raportti? Professio. Ai no kun ei voi antaa nostoraportteja, kun ei oo nouse. Ai siihen paskohomma. Tarkoittaa hirveästi. Mitä sä nyt siellä kuvaa? Itteen ja omia vitun isoja pensseleitä. Kyllä ei pysty syömään kun aina suuhun koko ajan. Onko mulla vittu lazy eye? Onko mulla lazy eye? Onko? Ei vittu. Vittu. Pitää taas 20. Sanoitko sä, että nosta? Ai kuku. Pulla. Vittu Juuso. Vittu. Siis ei voi vettä. Vittu, syö mokkapaasta. Hannu söi sun mokkapala. Eipä syö. Söikö? Hei. No vittu, mä oon Siis sanoksä noita? Pysy paikallas. Siis Hannun 4 viikon mukaviikset, vittu, ajele vähän niitä. Sä näytät jo oikein kunnon Minnesota-hoidossa vittu. Ennen jälkeen kuva. Oo, tuosta. Pitäisikö laittaa Facebookin profiilikuva? Nousisko? Siis ei kai, sanois sä äsken no. Kuvatekstiksi on vittu maussa joku. Sanois sä sto? Sanoitko sä äsken, että Sitten melkein sai vittu yhden muijan mukaan narikasta, mut se lähti sitten kumminkin loppuun lopuksi vittu. Jos on ollut loikereppu, kun niin oot täällä. Mä sanoin silleen, että niin, mulla on prinsessa hukassa, että niin, sitten se, että mä voin olla sun prinsessa. sitten ei etkä voi olla? Ei nyt vittu. Edelleen mukaan. Ei nyt vittu. Tuo näyttää kyllä. Nyt ollaan saatu niinku tämäkin kaveri hereille. Sovittelee työasua siinä X-illaksi ja ottaa sitä viinaa vähän rauhallisemmin, niin ei kompastu joka kilpikonnaan sen jälkeen. Laitas nääkin. Sanois äsken, että Ei ne mulla kyllä koitti se yli. siis ei kyllä pysy. Se on niinku hyttysarvi vaan rupes tulemaan mun Ootkohan saanut tuot? Se on kyllä Timonttinen muija, mikä pullalle tuli juttelee siinä sokkeritoimella. Sitten se oli jotenkin Mut sekin oli portugalilaissekoitusta, sillä oli semmoset oikein... Mutta se oli kyllä se Juuson kanssa hyvä, kun se vaan otettiin vaan mukaan siitä se. Se lähti vaan vittu. Sä et kerin näkemään. Mutta se siltä olisi kyllä pitänyt pyytää numeroa vittu, olisi sen verran vittu hyvän näköinen. Se on oikein tumma ja ruskeat silmät vittu. Heitä paperia. Mitenkään Mulla on 50 seteleitä.
Onko? Mä kysyn Ota Teemulta, tosta. että riittää sulle 10. Joo. Määrin joo. No perkele! Hei, ota mä zoomaan sitä. Ja kaverilla sponsorilippu. Kumpi tästä on antanut? Siis meidän Että saa tää päivityshomma on kyllä vähän Tällaista, ei tää helppoa mulle. Siis sanoks sä oltiin vähän nostamassa? Nostiks säkin? Tällaista, ei tää helppoa meille. Siis nostettiin vähän nostoja. Joo! Mennyt vittu! Sä pöllömärkänä. Ai. Laita se kamera niinku vitu oikein noo. Laita sen oikein noon kamera, hei noo tuossa ees, hei noo. Siis sanoitteko te toi? Siis sanoiko sä nosto 4? 8, 9. Etkö sä nosto 4 sanon? Kohta alkaa tapahtumaan kummia. Siis alkaa nostoa. Siis sanoiko että alkaa tapahtumaan nostoja? No niin oikeesti tää räjähtää. Onko niinku näin? En mä tiedä vaan. Missä se puhelin on? Onko se äänettömä? Niin. Ei se oo. Näin. Siis sanoiko sä nostamaan? Puhelin on taskus, missä se on? Yes. Epic fail. Epic fail. Epic fail. Mehän ollaan nyt tällä hetkellä täällä Seinäjoen rautatieasemalla. Me ollaan niin sanottuja nostolakanoita. Tänne tulee puukuorma kohta. Ne pitää saada tänne kyytiin. Voitko ole hyvä kuvaa tuolta päin, että kuinka pitkä matka täältä on? Se on tosi pitkä juna. Se on tosi. Sanottiin, että mittatilaus Tampereelle kiitos. Ja meni semmonen 20 minuuttia, niin löytyi veturin kuljettaja, kun nakattiin sille 20 lopussa. Ja Hannu sanoi, että jeparit tulee. Sanoinko mä äsken, että jeparit? Ei vittu jeparit. Siis anteeksi, mun on nyt pakko kuvata tätä. Miksi piti luvata, että saa kuvata? Että jumalauta. Ai, Luiki lähtee nyt kuvaa tämä. Tää on semmonen juttu, että tää pitää kuvata. Miksi piti luvata? Tällaista huippua tuulee. Ei oo kolikoita jätkellä. Siis sanoiko sä Long Islandia tuolla pullossa? Sanoitko, että sulla ei ole makkaraa sun vasemmassa? Vai näin? Siis mä en tiedä, mutta miksi mua vaan katsottiin tänne näin? Ai näin? Vittu tää lähti sen liikenteeseen niin mennyt vittu. Ai tää lope! Mä oon täällä näin! Mennyt vittu! Ja sen nestä Tampere! Vä helvetti! Aivan pitusta! SJK on liiga ja vittu joku homo divarijoukkue. Hei divarijoukkue, hei divarijoukkue. Sanoiko sä Mario, että oot nostolakana? Siis anteeksi, mutta huusiks sä äsken, että sä oot vetänyt julppi auki tuolla johonkin päin? Sanoitko sä, että mä oon nostanut julppi? Siis ei kai, mutta mitenkäs tässä kävi niin, että selityksen makua ei ymmärretä yhtään ketään kuitenkaan? Millään perusteella me ollaan... Inkiä. Tuolla Mitä? rautaputkia. Mietin vielä. Pikkusen paremmin. Tässä on kun mennyt vittuun. Siis etkä heitä. Se vasta se nauha sieltä takana. Ei oikeesti. Se on se nauha takana. Ei tarvitse auttaa. Maa joo. Se on mennyt vittu.
pöytää vittua. Oikein kyllä ruumis makaa siellä soppalla. Se mesellä tänne se hengaamaan. Ja vielä pitää kokeilla vielä kerran, että irtoako se. Annapa mä näytän sulle kuinka se irtoaa siitä. No, näytäpä. Okei. Okay. Anna se vaan kuva. Mä kuvaa näytän. Sulla harmittaa siinä vaiheessa, kun se irtoaa siitä. Anna se hörppy vettä. Otetaan nosto. Joo! Mä huomasin sen. Mennyt! Vittu! Ai se ei näpä. Nöyrä kangastus vittu. No niin. Jos tulee kakkaa vähän. Joo, ei hyväksy. Joo, ei hyväksytä yli. Siis sanoks, että me tekee tinkiä äitille? Vähän tinkiä. Odota hetki. Ei kyllä pysty vielä kertomaan mitä mä teen. Mitä sä jo kameran päällynen kiinni ja sä oot... Joo, mennyt vittu! Nyt on kyllä oikein kunnon työmiehen hanskat. Siis pari päivää tehty duunia vittu. Jaksaa vielä! Jaksaa! Odota hetki. Let's go! Siis mitä? Heräskö nopeesti? Mä olin tossa valmiiksi tossa. Piti luvata. Ai. Eiköhän me jatketa matkaa. On tässä meillä vielä matkaa. Meillä on mennyt rautatieasemalta tunti tänne. Mitä? Hojoo, iso jojo. Hojoo, kolopolo. Siis anteeksi, sano uudestaan. Kolopolo, kolopolo. Ai. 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 Siis periaatteessa, mut tiedätkö kuka puuttuu? Joo. Pekko. Yes. Ei mulla avaanta. En mulla. Se ovi on auki. Oli. Soitapa Juusolle, että tulee nosto, paina ovikelloa kerran. Toi saman tien. Miksi mun piirrot haisee näin vitun pahalta? Joo! Soititko sä ovikelloa? Sanoitko että sä nostit ovikelloa? Siis nostokello. Älä räi mun vitu terangille. Ei juntsa. Siis sanoiko sä äsken, että mennyt vittu? Hyvää huomenta. Se on sunnuntai-aamu. Bläkkä. Kellopuryppääminen. Kuulemma. Joo. Sanoiko sä niistä? Ja pippelikin pitää pyyhkiä. Menny. Tai pyyhkiä. Menny. Siis sanoiko se Koopa, että nostaa? Siis etkä se nostosta oo puhunut. Halli, annetaan Juusolle vähän lämpöä. Juuso, älä kiukuttele enää Joukko, kun meitä harmittaa, kun sä huuvaat. Tukku. Siis sanoiko se toi? Siis ekkai sä nyt. Siis ja millähän perusteella se Igori ei enää aamulla kelpaa, kun se eilen illalla kelpas.
Mario! Mario! Saanko maalaa se sieni, jonka se... Vittu kun eilen ollut muutaman kerran kyselty, että mihin se on. Mennyt. Ai olla vaan esillä näin. Herätellään sitä. No eilen vittu, se oli vittu hyvä sata. Sitten näin tuolla. Ja ollaan taas hetki vittu. No oliko sulla jotain? Siis vittu se raportti. Ollaan taas tällä vitun provinssialueella. Sanoiko sä, että nostamassa? Ei todiaankaan. Ei mitään. Okei. Loppu ryppääminen. Ilmatunnu snapbackiin! Sanoitteko te mitä äsken? Mennyt vittu. Nosta. Kuka täällä on zoomannut? Nosta. Ai että mennyt vittu. Hei. Nostoläppä meni ohitteen vähän ytä. Tuossa tänne näin. Tää sun kaveris jännittää. Totta kai se jännittää, se on videokuvaa. Kyllä mäkin jännittäisin. Niin, kyllä mäkin jännittää. Mutta tällaista on. Miksi sä jännität? Siis sanoitko sä, että mennyt vittu? Kaikki vittu. Täällä on kaikki. Täällä on kaikki vittu. Vittu, täällä on kaikki. Täällä on kaikki. Täällä on kaikki. Täällä on kaikki. Mä kuvaan. Niin, mä tiedän sen. Tätäkin on huoli. Hei! Anna terveisiä! Hei, terveisiä tähän näin. Hannulle terveisiä. Hannun video. Hannu. Ei nouse. Hannu. Ei nouse. Hannu. Mulla on ei nouse. Ei. Ei nouse vittu. Ojo. Iso tojo tuli. Iso majoko jo. Siis sanottiinko me nostamaan? No kun ei me sanottu, voi helvetti. Loppu ryppääminen. Sellainen, niin no, kun me sanon, niin sitten siihen kanssa olet sitä mukana. Perkele! Voi helvettiläinen, kun me sanon, niin sitten katsotaan pullo ja kädethän tuosta nuo. Ja lähtee koko lava. Siis sanoitko sä nostaa? Me vähän halailemaan tuohon Kuule, sä oot ansannut nostaa. Mene nyt vittu mä jurtaan sun noston tänään. Yes. Oliko tässäkin? Mä oon siellä hei! Mene nyt vittu! No laita vaan kaula.
Thank you.